Kun olet lapsi ja kasvava nuori, luustosi vahvistuu aina 30-vuotiaaksi asti. Vuosien karttuessa luusto menettää vähitellen kalsiumia ja heikkenee. Osteoporoosin riski lisääntyy erityisesti naisilla vaihdevuosien aikana. Kun syöt riittävästi kalsiumia ja D-vitamiinia, autat kehoasi säilyttämään lujan luuston läpi elämän. Kalsipos D-miitte on lääke, josta saat tarpeeksi kalsiumia ja D-vitamiinia joka päivä. Säilytä sisäinen vahvuutesi. Muista Kalsipos D-miitte. Mahtavat syysedut nyt myymälöissä. Tule tutustumaan. Petra tietää, miten keittiö tehdään. Anne Mattila. Vuoden odotetuin uutuusalbumi. Sisältää jo klassikoksi muodostuneen kappaleen Perutaan häät. Anne Mattila. Uusi albumi. Nyt kaupoissa.